yritin vielä hetkeksi aikaa palata linjalle takaisin ja jostain syystä tässä nyt oli pientä ongelmaa, mutta josko nyt taas onnistuisi toimimaan. Liikaa juttuja päällä täällä taustalla tavallista enemmän sattumalta. Joo, tämän mä olen nähnyt jo. Mä haluaisin nähdä, että mistä toi... yksi juttu on. Luulen, että se liittyy tähän tyyppiin jotenkin, mutta nyt en muista yhtä, että mitä piti tehdä. Katsotaanpa sitten. Niin se oli vaan sen suuhun kun meni, joo. Täällä sisällä oli jotain, mutta mitä täällä sitten oli? Siinä jotenkin kesti hirvittävän kauan ennen kuin se... Ei kun jotain piti... No joo, tässä ehkä tarvitaan ääntäkin. No katsotaanpa, että sitten onnistuttaisiko tässä näin. Joo. Eli yritetään. Tuolla noin ilmi selvästikin jotakin jännää myöskin on sitten. Sammakoiden kuoro. Tai kilpikonnia, mitä nää nyt onkaan.
Taas, voi voi, meni pieleen. Justiinsa näin. No niin. Voi ei. Mitenkäs se nyt meni? Oliko se tämä sitten seuraavaksi? Voi eikä. Kamalan vaikea muistipeli. Eiku vaan, oliko se sittenkin tämä näin vielä kerran? Ei ollut, voi vitsi! Eiku vaan, mitä? No, tää mennä uudelleen tänne kysymään. No niin. Täytyy myöntää. Thank you.
No nyt se onnistui. Jee, mahtavaa. Eli me saatiin tältäkin nyt sitten uusi tämmönen, ainakin vielä tähän näin selvä. Nyt sitten tuleekin jo taas kohta tunti täyteen tätä pelailua, niin kuin minä yleensä teen, vaikkakin tässä oli pieniä teknisiä ongelmiakin jostain syystä. En mä haluakaan nyt mitään lisää opettavaa. Onneksi se kuitenkin muistaa tuon, vaikka välissä kuoltiinkin ja kaikkea. Luulin, että se ei muistaisi silloin joskus aikaisemmin, mutta kyllä se muistaa kaiken, mitä on kerätty.